hei kaikille, tervetuloa kuuntelemaan tänne Go-Expo-messuille. Minä olen Mikko Mäkipää ja tulin puhumaan pitkän matkan pyöräilystä. Millaista on pitkän matkan pyöräilijän arki silloin kun päivämatkat lähestyy 300 kilometriä. Pitkän matkan pyöräilyä on monenlaista, jos tässä halutaan vähän rajata, että mistä tässä on kysymys, niin sellaista, joka ajetaan ilman ulkopuolista apua ja omin voimin, eli itse suunnitellulla reitillä ja pääasiassa itse suunnitellulla reitillä ja itse toteutetulla reitillä. Eli ihan niin kuin lähti sitten yksin ajamaan pyörää ja tavoitteena olisi ajaa pitkä matka. Voisin aloittaa kertomalla siitä, että miten joku päätyy Go-Expo-messuille puhumaan tällaisesta aiheesta. Aloitin pyöräily vuonna 2003. En tiennyt pyöräilystä oikeastaan yhtään mitään. Hankin pyörän arkipyöräilyä varten. Aloin kuntoilla samoihin aikoihin. Kuntoilu eskaloitui aika nopeasti siihen, että olin 2005 pari vuotta myöhemmin Styrkeprovenissa 550 kilometriä Norjassa ja sitten täysmatkan triathlonilla. Ja samoihin aikoihin kuulin sitten tuolla Ranskassa ajettavassa Paris-Brest-Paris-pyöräilystä 1200 kilometrin brevet-pyöräily, joka ajetaan 90 tunnissa. Ja osallistuin siihen ikään kuin uudenlaisena kuntoiluhaasteena. Siellä kun 5000 henkeä lähti liikkeelle kohti Pohjois-Ranskan pimeää yötä, niin siellä oli jotenkin erilainen tunnelma kuin kuntotapahtumissa, missä olin aikaisemmin käynyt. No siinä sitten paluumatkalla matkalla Fuggeresiin oli semmoinen hollantilainen kaveri, joka siinä sitten lyöttäytyi seuraan pyöräilemään ja sitten se pari tuntia oli ajettu yhdessä ja sitten totesi, että hänellä on vähän väsymys ja no ei mitään, tässä on enää 30 kilsaa matkaa tonne seuraavalle tauolle ja sanoin, että no häntä väsyttää nyt ja sitten se jäi puiston penkille nukkumaan. Ajattelin, että olipas kummallinen kaveri. Siinä sitten matkan jatkuessa seuraavana aamuna oli 200 kilometriä matkaa Pariisiin. Siinä oli semmonen noin 70 harmaahapsinen espanjalaisherra, jonka mä ohitin ylämäessä ja se vilkutti iloisesti ja toivotti hyvää matkaa. Siinä kohtaa mulle tuli semmonen jonkinlainen aha-elämys, että jossain täytyy olla joku ihminen, joka tietää pyöräilystä jotain, mitä minä en. Jos tommonen iloinen harmaahapsinen espanjalaisherra on pyöräily joka 1000 kilometriä nopeampaa kuin minä. No tuo kyseinen matka antoi aika paljon itseluottamusta siihen, mitä pyörällä voi tehdä, miten pyörää voi käyttää erilaisilla matkoilla. Sen jälkeen osasin yhdistää pyörän erilaisiin matkoihin. Pisin niin sanottu arkimatka oli Miglia Italian jälkeen Milanosta kotiin, Milanosta Tallinnaan 2 viikossa suunnilleen. Ja sitten 2013 osallistuin silloin ensimmäistä kertaa järjestettyyn Transcontinental Race-tapahtumaan. Reitti oli siinä vuonna Lontoosta Istanbuliin, 3400 kilometriä matkaa, aikaa meni 13 päivää. Sieltä sitten maalissa oli tämmönen osallistujien illanvietto. Meitä oli 5 henkeä pöydässä ja toi britti Rimas Krikenas tuossa kuvassa keskellä niin kysyi, että otatteko te kypärän pois päästä kun te nukutte. No sitten me keskusteltiin aiheesta siinä jonkin aikaa ja mulle tuli semmonen aha-elämys uudestaan, että on ihmisiä, jotka tietää pyöräilystä jotain, mitä minä en vielä tiedä ja ne lähinnä kokoontuu Transcontinentalin maalissa. Koska semmonen, että 10 minuutin ajan keskustellaan 5 hengen porukalla siitä, että otatteko te kypärän pois päästä nukkuessa ilman, että kukaan alkaa nauraa, on hyvin hankalaa löytää sellaista jengiä, etenkään satunnaisesti. Tästä päästään sujuvasti itse aiheeseen, eli millaista se pitkän matkan pyöräilijän arki on, mikä muuttuu matkojen pidentyessä. Ja tämä ei ole siis ohje siitä, että miten pitäisi pyöräillä. Tämä on ohje siitä, työkalupakki siihen, että mitä kaikkea te voitte tehdä, jos te haluatte pyöräillä mahdollisimman pitkän matkan mahdollisimman pienellä vaivalla. Pitkän matkan pyöräilijät ovat tavallisia ihmisiä tavallisilla pyörillä, eli miten he sen oikeastaan tekee. Ensin on hyvä huomioida, että sillä missä kunnossa te olette on loppujen lopuksi aika vähän väliä. Todellinen päivämatka, tässä mainittiin 300 kilometriä päivässä, vaihtuu toki sään puolesta, luonnonolosuhteiden puolesta, vuoristosta hitaampaa, alamäessä myötätuulessa nopeampaa.
jos teillä on urheilutaustaa, olette kuntoillut paljon, noin 400 kilometriä päivässä on vielä täysin realistinen lyhyemmillä matkoilla, tämmöisillä muutamien päivien matkoilla. Sitten jos ette ole juurikaan kuntoillut, noin 200 kilometriä on täysin realistinen päivämatka päivästä toiseen. Ja aika nopeasti, jos ajatte sitä noin 200 päivässä, niin sitä on vaikea tehdä ilman, että kunto nousisi. Eli se asettuu sinne johonkin 300 kilometrin molemmille puolille, mikä se realistinen päivämatka sitten lopulta on. Tästä nyt erilaisena ääriesimerkkinä voisi sanoa toi Amanda Cookerin, joka tällä hetkellä tekee vuoden pyöräilyn maailmanennätystä hyvää tahtia. Hän on nyt ekan 300 päivän aikana ajanut 110 000 kilometriä, eli 370 kilometriä päivässä joka päivä. Viimeiset reilu 300 päivää ja näillä näkymin tekee uuden ennätyksen tässä puuhassa, eli tavallaan sellaiseen ääriesimerkkinä menee, mikä ei ehkä ole semmoinen, mitä saatte kuulla mistään kuntoilulehtien pyöräilyvinkkeistä. Tarkennuksena tähän tarvittavaan peruskuntoon ehkä sen verran, että selästä, niskasta, keskivartalosta on hyvä pitää huolta. Jos ajatte itsenne näännyksiin, niin se vaan hidastaa matkaa, jalat kyllä tulee mukana, mutta erilaiset selkärangan, niskan, hartioiden vaivat on sellaisia, jotka saattaa lopettaa matkanteon kokonaan. Ja monesti ajatellaan, että tämmöisillä tuntemattomilla teillä vieraissa maissa tapahtuu kaikenlaisia yllätyksiä. Oikeasti siellä ei tapahdu koskaan mitään yllätyksiä. Jos pyöräilijässä tapahtuu jotain aina, silloin tällöin tai edes joskus, niin se on semmoinen asia, joka tapahtuu ja siihen pitää osata varautua ja sen kanssa pitää pystyä elämään. Siellä renkaita puhkee, tiet on poikki, navigaattori lakkaa toimimasta, kaupat on kiinni, ei saakaan ruokaa, sataa, paistaa, sellaista on pyöräily. Fillarifoorumin lainauksen mukaan tilanteen sattuessa tilanteen mukaan ja sateen sattuessa kastutaan. Vie aika pitkälle myös pyöräillessä yleisesti. Pyöräilijän ei tarvitse olla pyörämekaanikko, mutta ei siitä haittaakaan ole, kun tietää mistä pyörä on tehty, millaisia vikoja siihen saattaa tulla, tietää miten niiden kanssa toimitaan, jos pyörästä kuuluu yllättäviä ääniä, tietää mistä ne tulee. Se antaa paljon itseluottamusta siihen, että minkälaiset välineet on käytössä. Multa on hajonnut tien päällä poljin, vapaaratas, ulkorengas, ketju, tällaisia, ja niiden kanssa on aina tultu toimeen ja niiden kanssa on pystytty jatkamaan eteenpäin. Matkapyöräily poikkeaa vaeltamisesta vastaavasta siinä, että vaikka nyt ollaan vuorilla ja jossain sinänsä käypättömillä korpimailla, niin aina ollaan kuitenkin liikennöityjen teiden varressa ja apua on saatavilla helposti verrattuna moneen muuhun semmoinen, että jos sattuu jotain pahempia onnettomuuksia, niin apu on yleensä lähellä pyöräillessä. Sillä millaisella pyörällä te ajatte ei myöskään ole paljon merkitystä. Jos tykkäät ajaa jollain pyörällä, niin se on silloin hyvä pyörä. Vaihtoehdosta on toki hyvä olla perillä, minkälaisia vaihtoehtoja siihen on, onko teillä hyvät renkaat, hyvät välineet, niin edelleen. Niin totta kai ei kannata ajaa tietoisesti huonolla pyörällä, jos tietää, että parempaakin on tarjolla, mutta se ei ole keskeistä, että millainen se pyörä just on, millä te olette matkassa, eikä myöskään se, että mitä varusteita teillä on mukana. Saatte ihan itse päättää. Netistä löytyy valtavasti erilaisia listoja, mitä kaikkia pakataan mukaan, mitä tarvitaan. Mun omat Transcontinentalin pakkauslistat löytyy sillä lailla kalsarien ja batterien tarkkuudella tuolta runtonearth.fi-sivulta. Sieltä voi katsoa vinkkejä ja vastaavia löytyy paljon. Saatte ihan itse valita, mitä siellä mukana kannatte. Transcontinentalin tapauksessa oikeastaan missä tahansa pitkän matkan pyöräilyssä, niin jokaista esinettä, minkä te otatte mukaan, kannattaa katsoa sillä silmällä, että viitsisinkö nostaa tämän omin voimin 50 kilsan korkeuteen. Eli jos te nousette jokaisen mäen päälle, se esine mukana, niin te joudutte joka kerta nostamaan sen sinne mäen päälle. Eli periaatteessa se, että teillä on kevyttä kamaa mukana, vain niitä asioita, mitä oikeasti tarvitsette mukana, on keskeistä siinä, että se matka etenee mukavasti. Varusteiden lisäksi on 4 semmoista ratkaisevaa asiaa, joissa kaikki joutuu tekemään kompromisseja ja jotka tekee sen eron pitkän matkan pyöräilyn, tavoitteena ajaa pitkä matka, ja sitten pyöräretkeilyn välillä. Aloitetaan syömisestä. Pyöräilijä on kone, joka muuttaa pitsoja kilometreiksi, niin kuin toi Jesse Carlson sanoi, niin tämä on syömiskilpailu, jossa myös pyöräillään. Joka päivä tarvitsee suunnilleen 8000 kilokaloria energiaa,
normaali päiväkulutus karkeasti nelinkertaistuu, kilometrikulutus on siinä 20 kilokalorin paikkeilla. Eli vararavinnosta tulee iso osa siitä saamastanne energiasta, mutta suuri osa tulee myös siitä, mitä te silloin päiväaikana syötte. Ruoan hankintaa varten pitää pysähtyä. Matka lasketaan satulassa vietettynä aikana. Jos odotatte ruokaa puoli tuntia ja syötte puoli tuntia, olette ajanut 20 kilsaa vähemmän tänään. Eli pyrin yleensä itse istumaan alas syömään noin suunnilleen kerran päivässä, joskus sitäkään ei ehditty tehdä. Paljon syödään kauppojen huoltoasemien pihoissa, mutta etenkin ajaessa. Laukut, taskut täyteen leipää, banaaneja, mitä nyt sattuu kiinni saamaan. Kaupassa käynti voi olla hidasta, mieluummin pysähtyy vaan huoltoasemalla ja täyttää taskunsa ja jatkaa matkaa. Jos kyse olisi urheilusta, niin myös ruoan laatuun kannattaisi kiinnittää huomiota. Nyt oikeastaan ainoa mikä on laadussa merkittävä on se, että siellä on riittävästi suolaa seassa. Pyöräilijä pystyy oikein hyvin tekemään, vaikka olisi syönyt itselle täysin ähkyyn. Vatsa pysyy paikallaan siinä pyöräillessä. Se voi ekan tunnin olla vähän hitaampaa kuin aikaisemmin, mutta se ei niin kuin sinänsä estä pyöräilyä, vaikka olisi tankannut navan täyteen. Ruoka on polttoaine, mutta myös nautintoaine. Eli kannattaa syödä asioita, joista pitää, jos se vaan suinkin on mahdollista, kunhan muistaa vaan syödä ja juoda riittävästi. Toinen välttämätön osa matkaa on lepo. Liikkuminen ja vaisemat pitää kyllä mielen aina virkeänä aika hyvin, mutta lopulta tulee se aika, kun pitää nukkua. Hotellissa nukkuminen toki on mukavaa, mutta siinä on sama juttu kuin tuossa paikallaan syömisessä. Se on tavattoman hidasta. Helposti menee tunti 2 aikaa poissa satulasta siinä, kun tsekkaa hotellin sisään, viettää siellä aikaa, tsekkaa pois, käy ehkä aamupalalla ja niin edelleen. Se on aikaa, jota ei nuku. Unirytmi ja se, että millaisissa olosuhteissa kukin yksilö pystyy nukkumaan, on niin yksilöllisiä, että joudutte vaan tekemään sen oman valintanne. Osa nukkuu aina ulkona, osa nukkuu aina hotellissa, osa nukkuu päivällä, osa yöllä. Joku nukkuu muutaman tunnin kerrallaan, joku nukkuu aina pitkät työunet. Se on ihan mikä sattuu itselle sopivaan siinä kohtaa, kunhan tiedostaa nämä kompromissit, mitä siinä joutuu tekemään sen ajankäytön suhteen. Mulla on yleensä itsellä tavoitteena, että nukun ajan noin 2-3 päivää lyhyillä yöunilla ja sen jälkeen pysähdyn hotelliin. Siellä voi samalla ladata navigaattorit, kännykät, vastaavat, pestä ajovaatteet, vähän pidempi tauko. Joillakin on mukana erilaisia majoitustarvikkeita, makuualustaa, bivibagia. Itse noudatan Douglas Mitchelin ohjetta, eli pyöräilyvaatteissa voi nukkua, mutta makuupussissa ei voi pyöräillä. Tossa on mun ainoa majoitusvaruste, eli toi pätkä kuplamuovia, missä voi nukkua tarvittaessa. Ja riippuu toki siitä, että millaisella alueella ollaan, millaisia majoituspalveluita siellä on saatavilla, että millaisia on. Tässä on esimerkkinä lähinnä tuommoinen kesäaikaan Euroopassa pyöräily. Tästä päästään majoituspaikkojen valinnasta sujuvasti seuraavaan osioon, 3. eli reitin valintaan. Kun olette hyvin syöneitä ja hyvin levänneitä, on jokseenkin yhdentekevää, että olette hyvin syöneitä ja hyvin levänneitä, jos ajatte väärään suuntaan. Sekä reitin laatiminen että siellä pysyminen vaatii käytännössä huolellisuutta. Ajoin vuosia ilman navigaattoria. Sitten 2013, kun aloin sitä käyttää, niin siinä hyödyt on sinänsä ilmeisiä. Pystyy käyttämään semmoisia teitä, joita ei välttämättä helposti löytäisi muuten paperikarttoja seuraten. Paperikarttoja selaaminen on kohtalaisen hidasta, tielistojen seuraaminen vähän nopeampaa, mutta saattaa olla, että niin kun vieraassa maassa ei tiedäkään, että minkälaisia kylttejä siellä on, minkälaiset tavat siellä on merkitä, että mitkä paikat on kaupunkeja ja mitkä kyliä, niin navigaattori auttaa huomattavasti tällaisissa tilanteissa. Toisaalta pitää hyväksyä se, että navigaattori ei aina ole ihan oikeassa. Tie saattaa olla oikeasti moottoritie, saattaa olla joku kivinen kinttupolku. Se vaihtelee hyvin paljon. Reitinvalinnassa on monta kriteeriä, joista päällimmäisenä tietysti, kun pitkän matkan pyöräilystä puhutaan, on se, että miten sitä edetään mahdollisimman pitkä matka mahdollisimman pienellä vaivalla. Muita keskeisiä kriteereitä on liikenteen määrä, reitin tasaisuus, teiden kunto, huoltopisteiden saatavuus, majoituspisteiden saatavuus,
ja mahdollisuuksien mukaan myös kaikenlaiset kiinnostavat paikat siellä reitin varrella. Ja neljäs kokonaisuus tässä erossa on vähän abstraktimpi. Teen tämmöisen yleisökysymyksen, että muistatteko te, mitä te teitte 3. päivä maaliskuuta 2 viikkoa sitten? Jos te olisitte ollut ajamassa Transcontinentalia, niin olisitte tähän hetkeen asti olleet vain ja ainoastaan pyöräilemässä. Multa usein kysytään, että mitä mä ajattelen pyöräillessä. No mä kysyn nyt taas vastaavasti teiltä, että mitä te olette ajatellut viimeiset 2 viikkoa. No välillä sitä, välillä tätä, välillä on iloinen, välillä ärtynyt, välillä yleensä jotain siltä väliltä. Yleensä ajatukset on pyöräillessä hyvin silloin, kun ajatukset ei harhaudu pyöräilyyn. Voi vaan antaa rauhassa ajatusten harhailla, muistaa nyt vaan syödä ja juoda ja navigoida, mutta muuten koittaa vaan pitää motivaation kunnossa. Turhautuneena unohtaa syödä, unohtaa navigoida, niin edelleen. Alkaa ajaa liian kovaa, samalla alkaa keksiä tekosyitä, pitää vaan lisää ja lisää taukoja. Niin kauan kuin tavallisesti motivaatio-ongelmat on seurausta nälästä ja väsymyksestä, niitä vastaan kamppailua pitkän matkan pyöräily hyvin pitkälti on koko matkan ajan. Et niin kauan kuin ajatukset pysyy poissa kaikesta ikävästä, kuten pyöräilystä, niin asiat on yleensä aika hyvin. Tähän on 2 semmoista hyvää motivaatiovinkkiä. Ensimmäinen on se, että luovuta aina aamulla, joka siis käytännössä tarkoittaa, että jos olet päättänyt luovuttaa, niin nuku ensin ja mieti uudestaan. Yleensä aamulla heräämisen jälkeen asiat on paljon paremmin. Toinen hyvä ohje, joka etenkin tämmöisillä arkimatkoilla itseni on tuonut monta kertaa kotiin, on se, että jos haluaa luovuttaa, niin lopulta se helpoin tapa päästä täältä tieltä pois on vaan ajaa perille, koska se nyt on niin kuin helpoin tapa päästä sieltä kotiin. Pitkän matkan pyöräilijän arki on erilaista, mutta sitä se kuitenkin on, eli arkea. Lähdet liikkeelle, ajat ja sitten olet perillä, ja suunnilleen pitäisi tietää, mitä siinä välillä normaalisti tapahtuu. Jos tämä herätti kiinnostuksen aiheeseen, niin tuolta runthenerves.fi-sivulta löytyy Suomessa järjestettäviä tapahtumia. Hyvä tämmönen matalan kynnyksen tapahtuma on esimerkiksi toi Fletche. 3-5 hengen ryhmissä voi lähteä ajamaan mistä tahansa ja 24 tunnin pyöräily Jyväskylään. Siellä voi tulla tapaamaan muita harrastajia. Ja otetaan tässä lopussa vähän yleisökysymyksiä, jos sellaisia heräsi. Ja sitten tuolla Patserin kahvilassa eteläsisäänkäynnin luona, niin voi tulla juttelemaan vielä tämän esityksen jälkeen lisää. Ensimmäinen yleisökysymys tai itse asiassa emäntäkysymys. Kerro Mikko, milloin voi itsensä määrittää pitkän matkan pyöräilijäksi, koska se identiteetin määrittäminen on pyöräilijälle äärimmäisen tärkeää? No, sanotaan, että ehkä se on lähinnä tämä eetos tässä, että jos niinku kokee omin voimin pyöräilleensä vaikka nyt Helsingistä Tampereelle, niin voi jo laskea itsensä pitkän matkan pyöräilijäksi. Eli 200 kilometriä riittää? Jos sen on tehnyt omin voimin ja sen on päässyt perille, niin tietää, että seuraavat 200 ei ole sen pahempia. Jes, mä oon pitkän matkan pyöräilijä. Ole hyvä. Ota, saat täältä ääntä. Tja. Jes. Noniin, hyvä. Sanoit vaihtaneesi vapaarattaan tien päällä tai korjanneesi sen. Miten ihmeessä se tapahtui? Se oli toi power tappi. Siinä on, se lähtee irti. Sieltä putsasin raskaat rasvat pois sisältä ja pistin ketjuöljyä tilalle ja sitten se alkoi taas pyöriä. Oliko muita kysymyksiä? No, Mikko, saatte kiinni. Hänet on helppo tunnistaa tuosta paidasta ja olemuksesta. Silmät loistaa kuin pitkän matkan pyöräilijällä. Kiitos tästä muuten ihanasta elämänviisaudesta, jonka juuri loihat lausumaan ja viljelemään. Luovuta aina aamulla. Tästä me lähdetään. Kiitos. Kiitos.